Tän kevään viimeistä viedään, kiinnittäkää turvavyöt, koska kohta vetään. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka tän kevään viimeistä kertaa keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime jaksoissa me ollaan nyt aika ahkerasti pyydetty kommentteja ja kyssäreitä, niin voidaan nyt sitten tänään käydä niitä läpi, mutta lisäksi ehkä positiivisin juttu tässä jaksossa on se, että vihdoin ja viimein markkina on päättänyt lähteä oikein kunnolla ylöspäin. Sehän tuossa pitkään veteli jo niin kuin sivuttaisi liirtoa, mutta nyt se on sitten pompannut ylöspäin. Lähdetään graafeille katsoa saman tien, että mitä siellä on oikein tapahtunut. Näin tosiaan, eli vihdoinkin viime perjantaina breikattiin ihan tosissaan tämä 4200 ja nämä vähän ylemmät tasot tästä selkeästi ylöspäin, eli tuonne 4300 ja vähän sen päälläkin kävästi eilen jo, eli tosi lähellä noita viime elokuun huippuja. Ja nyt tosiaankin aletaan ottamaan pikkuhiljaa etäisyyttä jo tästä 200 liukuvasta keskiarvosta myös. Ja oikeastaan sen takia siirsin myös pikkasen näitä omia tasoja täällä. Eli kun aikaisemmin meillä oli tämä vihreä linja tuossa 3900 kohdalla ja tämä punainen, eli se mistä voi alkaa miettiä niitä shortteja, sitten oli täällä 3800, niin mä siirsin ne nyt tähän suurin piirtein samoille tasoille. Eli tosiaankin nyt jos enää breikataan alle tänne 200 liukuvan ja lähdetään siitä alaspäin, niin voi alkaa niin kuin kääntymään karhumaisemmaksi, jos näin kävisi. Eli mitä se käytännössä tarkoittaisi prosenteissa täältä huipulta, missä nyt eilen käytiin, niin nyt se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi laskea semmoinen 10%, jotta kääntyisin karhuisemmaksi tuon markkinan suhteen. Ja koska siinä vaiheessa luultavasti yrittää kertoa myös jotain, että kaikki ei välttämättä olekaan siellä horisontissa ihan niin hyvin kuin miltä tällä hetkellä vaikuttaa. Mutta niin pitkään kuin näin ei käy, niin ei ole mitään syyntä kääntyä kovin karhumaiseksi tämän markkinan suhteen, että edelleenkin se sama mantra, mitä ollaan hoettu useampaa kertaa, eli joka viikko tämä käytännössä kääntyy koko ajan vaan positiivisemmaksi tämä graafi noin teknisen analyysin näkökulmasta, ja samaan aikaan myös se karhumarkkinan päättyminen vahvistuu vahvistumistaan, eli jos nyt ollaan ehkä oltu siellä 90% todennäköisyydessä jo, niin joka viikko saadaan ehkä 1% taas niin kuin lisää siihen todennäköisyyksiin sen karhumarkkinan päättymisestä. Eli tosiaankin 23% ollaan tultu nyt täältä lokakuun pohjasta ylöspäin, mutta jos mitataan täältä alimmasta sulkuhinnasta, kuten usein etenkin noi talouskanavat ja talousmedia tykkää laskea sitä, niin silloinhan toi niin kuin sulusta sulkuun ollaan vasta 19,5 noustu. Eli sitten varmaan kun toi viimeinenkin 0,5% saadaan tuolta lisää vielä, niin sen jälkeen talousmediassa lukee, että ollaan noustu 20% pohjilta, vaikka todellisuudessa tuolta varsinaista pohjasta, mikä tehtiin tuossa lokakuun inflaatiolukupäivänä, niin sieltä ollaan noustu se 23% jo. Okei, eli nyt tässä kun viimeistä puoli vuotta ollaan saatu vielä vähän niin kuin lehdistä lukea niitä huonoja uutisia, ja nyt sitten 20% nousun jälkeen, niin siinä vaiheessa voisi ainakin olettaa, että ne alkaa myös kääntyä pikkuhiljaa positiivisemmiksi ne uutiset, niin voidaanko sen jälkeen taas ruveta miettimään, että voi helkkari, nyt meillä on positiivisia uutisia, joten meidän täytyy ruveta kontraamaan sitä, eli ruvettaisikin jo sitten kääntyä shortin puolelle. No tosiaan mitä pidemmälle noustaan ja mitä nopeammin se nousu tapahtuu, niin pikkuhiljaa alan kyllä odottamaan myös sitä korjausliikettä. Että jos hypätään tuohon Nasdaqin puolelle ja katsotaan sitä nousua nyt tuolta pohjista, että Nasdaqhan on edelleenkin viime viikkoina jatkanut vahvempana kuin tuo SP500 ja nyt tämä nousu on jo 40% tuolta lokakuun pohjista. Ja näin lyhyen aikaan se alkaa olemaan jo niin kuin poikkeuksellisen paljon, kuten kohta nähdään tuolla tilastojen puolelta, niin alan pikkuhiljaa odottamaan, että jonkunlaista korjausliikettä voidaan myös nähdä tuolla markkinoilla. Ei välttämättä kovin syvää, mutta että pikkasen pitää vetää henkeä näin vahvan rykäyksen jälkeen ylöspäin. Tämä ei ole enää normaalia, että noustaan tällaisessa kulmakertoimessa ylöspäin. Ja tässä graafien puolella voitaisiin vielä paneutua siihen yhteen kysymykseen, että kun tämä ralli, mikä nyt ollaan nähty, niin se on tosiaankin nojannut aika pitkälti muutamiin osakkeisiin, etenkin tämä viime kuukausien vahva ralli, se on ollut muutamien osakkeiden ansiota. Ja oikeastaan, jos katsotaan vaikka tämä Applen osaketta, niin Applehan teki eilen uudet kaikkien aikojen huiput, ja tämä nousu on ollut todellakin vahvaa, ja se nousu on lähtenyt, kuten huomaatte täältä, niin itse asiassa vasta tämän vuoden alusta. Eli nämä suurimmat yhtiöt pohjas oikeastaan vastaus vuodenvaihteessa, ja oikeastaan niin kuin sen takia
se korostuneesti näkyy noissa tilastoissa tämän vuoden puolella, se näiden suurten yhtiöiden vetovastuu, koska ne jatko alaspäin vielä senkin jälkeen, kun markkina itsessään pohjasti oli indeksien puolella. Eli nyt kun tämän vuoden puolella nämä suuryhtiöt ovat olleet vahvoja, niin silloin viime vuoden lopussa oikeastaan se loppuosa siitä markkinasta oli vahva. Eli tämäkin pikkasen vääristää sitä keskustelua, mitä nyt on käyty siitä, että tämä ralli on pelkästään muutamien yhtiöiden harteilla. Ja niin se on ollut viime kuukausina, mutta tuolta lokakuun pohjasta lähtien näin ei ole. Eli jos katsotaan tätä Equal Weight S&P 500-indeksiä tämän ETFn kautta, niin täältä nähdään itse asiassa, että täältä lokakuun pohjasta noustiin hyvinkin vahvasti tänne helmikuun alun huippuun, eli tämä Equal Weight-indeksi nousi itse asiassa 25% melkein tuolta lokakuun pohjista tuohon tämän vuoden huippuun, ja sen jälkeen se on ollut kyllä vahva, mutta siihen asti se oli huomattavasti vahvempi taas sitten kuin S&P 500 kokonaisuutena, eli nyt kun ollaan noustu tuolta pohjilta tuommoinen 15%, ja se S&P 500-indeksin nousu oli yli 20%, jos nähdään, että tuossa on kyllä selkeä ero tällä hetkellä, mutta se ero osittain tasoittuu sillä, että tosiaankin viime vuoden puolella nämä niin muut yhtiöt oli selkeästi vahvempia sitten kuin ne, jotka on tänä vuonna rallia vetänyt ylöspäin. Eli kuten tästä esimerkiksi nähtiin, niin käytännössä indeksi kokonaisuutena voi mennä ylöspäin silloinkin, kun ne kaikista suurimmat yhtiöt menee vielä alaspäin ja toisinpäin. Eli nyt tosiaankin, kun vetovastuu on ollut nyt suurilla yhtiöillä, niin itse ainakin odottaisin, että jossain vaiheessa kesällä ne muut yhtiöt ottaa sitä vetovastuuta, ja siinä vaiheessa voi jopa käydä niin, että ne suurimmat yhtiöt ottaa jonkunlaista korjausliikettä alaspäin, ja siltikään se indeksi ei merkittävästi lähde laskemaan, koska se vetovastuu sitten taas vaihtuu sille toiselle puolesta yhtiöjoukkoon. Mutta ehkä sillain tämän kevätkauden viimeisen jakson yhteenvetona voisi sanoa, että nämä pääindeksit on selkeästi nousumarkkinassa ja ne on todella vahvoja, ja vaikka tämä muu yhtiöjoukko onkin ollut nyt heikompi viime kuukausina, niin nämäkään ei näytä mitenkään niin kuin superhuolestuttavalta kuitenkin. Toki jos nämä lähtee laskemaan tästä alaspäin, niin tilanne voi muuttua niin kuin vähän huonommaksi ja heikommaksi, ja se voi antaa painetta tuonne indekseihin, mutta tällä hetkelläkin nyt ollaan taas noustu kaikkien liukuvien keskiarvojen päälle, ja tämä tilanne voi käytännössä aika nopeastikin parantua noin teknisesti tästä, jos noustaan niin kuin muutamia päiviä ylöspäin, että alkaa näyttää jo huomattavasti paremmalta huomattavan nopeasti. Eli jos mietitään vaikka 2 seuraavan kuukauden aikavälillä semmoista markkinanäkemystä, niin voisin odottaa, että indeksit jatkaa aika tasasta liitoa, ei välttämättä nähdä hirveän isoja liikkeitä tässä kesän aikana, ja jonkunlainen korjausliike tai useampikin varmaan nähdään tässä seuraavien parin kuukauden aikana, mutta uskoisin, että tuosta 20 ja 50 liukuvalta keskiarvolta voi löytyä hyviä ostopaikkoja niin täällä SP:n puolella kuin täällä Nasdaqin puolella siinä vaiheessa, kun nämä indeksit ottaa semmoista korjausliikettä kohti näitä tasoja, tai menee vaikka jonkun aikaa sivuttaan ja nämä liukuvat keskiarvot silloin ottaa taas hintaa kiinni. Eli näkemys säilyy edelleenkin hyvin positiivisena, ja sanoisin, että kaikki selkeimmät korjausliikkeet on ennemminkin hyviä ostopaikkoja, kun antaa suurempaa huolta siitä, että nyt ollaan kääntymässä isompaa laskutrendiä jälleen. Eli tosiaankin se tärkeä taso tuolla SP500 puolella on tuossa 3900 tasolla. Se on aika iso liike alaspäin näitä nykytasoilta, enkä usko, että sinne enää mennään. Et jos saadaan korjausliikkeitä alaspäin, niin itse ainakin etin aggressiivisesti ostopaikkoja. No katsotaan Bitcoin vielä ennen kuin lähdetään kesälomille, niin täällähän tosiaan katsottiin aikaisemmin Head and Shoulders-kuviota, ja se vähän niin kuin toteutui tuossa siinä mielessä, että ollaan menty sen hartialinjan alapuolelle, ja nyt pikkuhiljaa hintahan on jatkanut valumista alaspäin. Kyllä se tuosta pientä pomppua yritti tuossa tehdä, mutta 50 liukuva keskiarvo nyt sitten painoi taas hintaa alaspäin tuossa, ja pikkuhiljaa tullaan niillekin tasolle, mistä sä olit valmis ostamaan, eikö vaan? Joo, tosiaankin itse katselen ostopaikkaa tuosta 25 tonnin tasoilta, eli jos katsotaan Fibonacci korjaustasoja tuolta viime vuoden pohjista, koko karhumarkkinan pohjista, niin tosiaankin toi 38,2 ja 50 väli on tuossa tuommoinen niin kuin aika otollisen näköinen ostoalue, eli tosiaankin varmaan ostan tuossa 25 tonnin tasolta, ja tämä on semmoinen positio, minkä ajattelin pitää pidempään useita kuukausia, ja sen takia annankin siihen huomattavasti isomman stop lossin kuin normaalisti, eli ajattelin niinkin iso stop lossia kuin tuonne jonnekin 18 tonnin tasoille, koska siinä vaiheessa aletaan painumaan kohti noita karhumarkkinan pohjia ja kaikkien näiden Fibonacci-tasoja alapuolelle, eli semmoinen niin kuin pitkän aikavälin positio-osto olisi nyt tiedossa tuon Bitcoinin suhteen, jos tosiaan vielä pikkasen dyykätään alaspäin tuohon kohti 25 tonnia, ja siellä odottaa ostotoimeksiantoa.
Minkä takia sä vedät sen stop-lossin noin pitkälle tuonne 18 tonnia, että eikö toi 200 liukuva olisi kumminkin aika looginen paikka pistää kai stoppiin? Jo käytännössä, mutta kuten maaliskuussakin nähtiin, että mitä tehtiin tuolla SP500-puolella, saatiin tämmöinen nopea liike alaspäin, oli pientä paniikkia, oli uutisia, jotka ajo hintaa alaspäin, tultiin selkeästi 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle kuitenkin, vaikkei kuitenkaan sitten rikottu sitä niin kuin useamman päivän ajaksi, mutta tämä liike oli nopea ja käytiin aika paljon täällä alapuolella ja varmaan täällä oli niin kuin paljon stoppeja, jotka kans triggeröity, vaikka loppupeleissä sitten tosi nopeasti palattiin sen päälle. Eli annan tuohon tosi pitkän stop-lossin sen takia, että en vahingossakaan joudu ulos tuosta tradeista sen takia, että saadaan joku nopea liike alaspäin. Ja samaan aikaan se 18 tonnin taso on tosiaankin semmoinen, mikä on aikaisemmin ollut täällä tukena oikeastaan niin kuin viime vuonna useamman kuukauden ajan, kunnes sitten käytiin vielä kerran sen alapuolella. Ja jos tosiaan sinne valutaan, niin tämä alkaa teknisesti olemaan tosi ruman näköinen. Ja sen takia itse koen, että tässä voi saada aika hyvän tuottoriskisuhteen sen takia, että vaikka tässä prosentuaalisesti riskeeraakin aika paljon, eli tuommoinen noin 30%, niin tässä tradeissa on helpommin oikeassa kuin väärässä, kun asettaa sen noin kauas sen stop-loss-tason tällä kertaa. Ja etenkin just siitä näkökulmasta, että tässä on tarkoitus ottaa tämmöinen pidemmän aikavälin positio. Tämä saattaa siis olla jopa vuoden tai yli vuoden tuolla salkussa. Eli nyt mennään semmoiseen pidemmän aikavälin positioon sisään, niin sen takia tässä on poikkeuksellinen tämä stop-loss-taso kanssa. Niin kuin tuossa viittasitkin, niin Nassella on ollut ihan helkkarin kova aloitus tälle vuodelle. Itse asiassa paras 20 vuoteen. Nyt kun on tullut tuo 30% tuolta ylös, niin kuin tästä kuvaajasta näkee, niin tässä ajanpisteessä ja hetkessä niin ollaan kaikkien muiden tuottograafien yläpuolella. Joo, tosiaankin, ja tämä ei ole pelkästään 20 vuoteen, vaan tämä on tuolta vuodesta 99 lähtien, mistä löytyy tuottoindeksidataa, eli se indeksi, missä ne osingot on mukana. Niin koko se indeksidata, mikä löytyy, niin tämä on kaikista paras vuosi, mikä löytyy historiasta, ja vielä ihan selkeällä erolla, kuten tuosta näkee. Eli toiseksi paras vuosi 2003, tähän mennessä vuotta oltiin noustu 22%, nyt ollaan noustu 31%. Eli hurja toi vuoden startti, ja tässäkin on syy siihen, että minkä takia odotan myös niitä korjausliikkeitä. Ne on normaaleita osakemarkkinalla, että niitä korjausliikkeitä saadaan, etenkin kun on tämmöinen näin hurja tämä startti. Mutta osittain myös kannattaa muistaa se, että silloin kun nähdään näitä isoimpia nousuja, niin niinä vuosina yleensä osakemarkkina on ylipäätänsä vahva. Että vaikka niitä jonkinlaisia korjausliikkeitä tulee, niin sitä vahvuutta ennemminkin kannattaa odottaa jatkossakin silloin, kun osakemarkkina sitä näyttää. Ja jos osakemarkkinoiden vahvuudesta puhutaan, niin SP500 on tämmöistä statistiikkaa, että jos ollaan noustu 20% pohjista, niin yleensä hyviä asioita tapahtuu myös jatkossa. Joo, näin se menee. Eli tosiaankin näin tapahtuu usein vaan silloin, kun ollaan noustu sieltä karhumarkkinasta jo ulos. Muutamia esimerkkejä siitä on, että ollaan tehty vielä uusia pohjia. Ne molemmat esimerkit löytyy täältä näistä kaikista syvimmistä karhumarkkinoista, kun ollaan laskettu yli 50%. Ja näissäkin kolmessa tapauksessa, missä ollaan tehty vielä uusi pohja, niin silti ollaan tästä niin kuin nykyhetkestä, kun se 20% nousu on tapahtunut, niin vuoden päästä ollaan oltu 2-3 kertaa korkeammalla. Eli niin kuin joka tapauksessa tilastot tukee sitä, että tästä vuosi eteenpäin ollaan todennäköisesti korkeammalla, jos tarkastellaan näitä historiallisia tapahtumia. Ja historiadata tosiaan tukee myös sitä, että se pohja on jo takana. Ja kuten viime jaksossakin puhuttiin sitä markkinastruktuurista, että mikä se ero oli silloin IT-kuplan jälkeisessä karhumarkkinassa ja tuossa finanssikriisissäkin, niin silloin kun noita 20% pomppuja nähtiin sen karhumarkkinan aikana, niin pysyttiin siellä 200 liukuvan keskiarvon alapuolella tai käytiin ehkä 1, 2, 3, 4 päivää sen yläpuolella. Nyt ollaan vietetty kuukausia sen 200 liukuvan keskiarvon päällä, joka on nouseva. Kertaakaan tämmöisessä markkinastruktuurissa ei olla tehty enää uusia pohjia. Eli hyvin vahvasti ollaan niin kuin siinä leirissä, että ne pohjat on takana ja silloin ne tuotot tuppaa olemaan hyvinkin positiivisia tämän karhumarkkinan päättymisen jälkeen ja sen jälkeen, kun ollaan siirrytty uuteen nousumarkkinaan. Kuten nähdään myös tästä, eli tässä on nämä kaikki historialliset karhumarkkinat ja statistiikkaa siitä, että mikä se tuotto on 1 vuosi sen pohjan jälkeen ja 2 vuotta sen pohjan jälkeen. Eli keskiarvotuotto vuosi karhumarkkinan päättymisen jälkeen on 41%, mediaanituotto 34% ja 2 vuotta karhumarkkinan päättymisen jälkeen keskimääräinen tuotto on 58% ja mediaanina 57%. Eli näiden statistiikkojen valossa voi odottaa sitä, että osakemarkkina jatkaa ylöspäin näiltä nykytasoiltakin, vaikka ollaan nähty jo aikamoinen pomppu tuolla indeksien puolella. Toki ehkä niin kuin
semmoinen erikoisuus tällä kertaa, että nyt karhumarkkinassakaan ei menty ehkä ainakaan niin kuin pääindeksitasoilla, jos katsotaan SP500 ja Nasdaq-indeksejä, ei menty sinne ihan samanlaisiin arvostuskertoimiin kuin historiallisesti on usein menty karhumarkkinoissa vielä tätäkin alhaisempiin arvostuskertoimiin. Eli siinä mielessä voisi ajatella, että välttämättä ne tuototkaan ei ole ihan niin räjähtäviä ja isoja nyt tämän karhumarkkinan päättymisen jälkeen, kun jos ollaan siirrytty uuteen nousumarkkinaan. Ja kun tässä näitä kuukausia laskee, niin tosiaankin nyt kun ollaan 8 kuukautta jo sieltä pohjasta, niin tässä on enää 4 kuukautta aikaa, niin ollaan siinä pisteessä, kun ollaan 1 vuosi siitä karhumarkkinan pohjasta, jos ei enää uusia pohjia tehdä. Eli nyt kun ollaan noustu toi noin 20% sieltä pohjilta, niin jos keskiarvojen mukaan mentäisiin tai edes mediaanin mukaan, niin tässä olisi vielä ihan mukavia nousuprosentteja jäljellä tässä seuraavan 4 kuukauden aikana. Tähän mennessä jakso on ollut aika positiivinen. Ehkä hyvä ottaa myös vähän sitä karhunäkemystä ja mistä niitä karhunäkemyksiä nyt sitten löytyy. No, positiivisuuden tyyssijasta eli Twitteristä. Siellä on Twitteri täynnä kaiken näköisiä erilaisia karhuargumentteja. Tähän nyt varmaan poimittu niistä nämä ehkä kova äänisimmät. Joo, tosiaankin poimin perjantailta, eli silloin kun oltiin taas tehty uudet huiput tälle vuodelle ja Nasdaq oli noussut 40% sieltä karhumarkkinan pohjista, niin edelleenkin nämä karhumaisemmin markkinoihin suhtautuvat löytää niitä uusia argumentteja viikko toisensa jälkeen, vaikka nämä edelliset teesit osoittautuu vääräksi ja niin kuin markkina kertoo jotain ihan täysin muuta tarinaa. Eli käytännössä tällä hetkellä mun mielestä näyttää siltä, että jos miettii niin kuin markkinaa teknisen analyysin näkökulmasta ja myös niin kuin makrodatankin näkökulmasta, mikä on ollut aika hyvää ja paranevaa päin tässä tänä vuonna sieltä viime syksyn heikkoudesta, niin tuntuu jotenkin hieman nurinkuriselta, että niin moni edelleenkin odottaa, että osakemarkkina lähtee laskemaan näiltä nykytasoilta, kun tosiaankin täytää melkein kaikki härkämarkkinan kriteerit tällä hetkellä. Ja talousdata on ennemminkin niin kuin hyvää ja paranevaa kuin semmoista, joka viittaisi siihen, että ollaan menossa kohti taantumaa tällä hetkellä. Sitä ainakin on vaikea nähdä, eikä osakemarkkinakaan tällä hetkellä tunnu mitään semmoista hinnoittelevan. Ja tällä hetkellä se uusi karhumarkkina tuntuu todella kaukaiselta ajatukselta. Toki mitä vaan voi tapahtua. Ja varmaan ehkä näilläkin monilla tyypeillä saattaa olla se, että he on juurtuneet jotenkin sinne aikaan, kun meillä oli vasta karhumarkkina, tai karhumarkkina ei ollut edes päättynyt. Nyt totta kai takaperäisesti, kun katsotaan, niin voidaan suoraan laittaa eksakti piste, että tuossa se päättyi. Mutta jos vedetään vuosi taaksepäin, niin silloinhan tilanne näytti paljon heikommalta ja koko maailma oli tulos päätökseensä, koska koko ajan talousdata menee huonompaan suuntaan. Mutta nyt tässä vuoden aikana, kun niin kuin sanoit, kaikki on pikkuhiljaa parantunut, niin edelleen ehkä ihmismieli juurtuu sinne hetkeen, missä oltiin joku aika sitten, mutta ei tajuta, että siitä ajasta on jo kohta mennyt vuosi. Kyllä, ja sitä omaa näkemystä on tosi vaikea muuttaa, kun sen on kerran ottanut, ja kuitenkin löytyy käytännössä semmoisia datapisteitä, joita yhdistelemällä voi osoittaa, että näin monta asiaa on vielä negatiivisia, joiden perusteella voi vetää tämän niin kuin negatiivisemmankin johtopäätöksen tästä kokonaisuudesta. Mutta ne alkaa olemaan hyvin pieni vähemmistö, ne negatiiviset tekijät ja näitä positiivisia tekijöitä tuntuu tulevan vaan niin kuin viikko viikolta enemmän, jotka vahvistaa sitä, että ollaan siirrytty siihen uuteen härkämarkkinaan. Ja väärässä oleminen on hirveän vaikeaa, että kyllä mulla ainakin itse silloin, kun tultiin se vuosi alaspäin vaan koko ajan, ja itselläkin tuli otettua hyviä shortteja koko ajan, olin sellainen, että jes, nyt mä tiedän, mihin tämä markkina menee koko ajan, mutta siinä vaiheessa, kun sun härkänäkemys alkoi oleekin oikea näkemys, koska lähdettiin sitten sieltä lokakuun pohjista vihdoin ylöspäin, niin mä olin edelleen sitä mieltä, että kohta jatketaan alaspäin, niin se on vaikea muuttaa se oma mindsetti siihen, että okei, nyt se onkin jo oikeasti takanapäin se karhumarkkina ja nyt pitäisi ollakin taas sitten härkäpuolella. Et sitten kun sä oot jonkun aikaa ollut oikeassa, niin kuin toikin kesti vuoden toi karhumarkkina, niin sen jälkeen kun sä oot vuoden ollut koko ajan oikeassa, niin sen jälkeen on yhtäkkiä vaikeampi hypätä sinne toiseen leiriin ja sanoa, että okei, hei, nykyään mä oonkin väärässä ja nyt nykyään se toinen vastapuoli on taas sitten oikeassa. Koska loppujen lopuksi yhden ihmisen näkemyksellä ei ole hirveästi painoarvoa, koska markkinakollektiivisuudessaan päättää, että missä se oikea hinta on milläkin hetkellä. Ja siitä puheen ollen, markkina on aika hyvin pystynyt myös ennakoimaan sitä, että miten Fedi päättää nuo ohjauskorot, ja nythän tämä koron päätöspäivä taas lähestyy.
Tosiaankin kesäkuun korkokokous lähestyy ja se on ensi viikon keskiviikkona 14. kesäkuuta. Ja nythän markkinan odotukset on hieman heitellyt tässä, että jossain vaiheessa jopa odotettiin sitä lisäkoronnostoa vielä, että yksi oltaisiin saatukin vielä. Mutta tällä hetkellä ainakin markkinaodotus on kääntynyt taas vahvasti sen puolelle, eli 78% todennäköisyydellä odotetaan, että ohjauskorko ei nouse enää ensi viikon kokouksessa. Tässä tulee vielä jonkun verran makrodataa, joka saattaa heiluttaa odotusta. Eli tärkein niistä on varmaan tuo ensi viikon tiistain inflaatioraportti, eli jos sieltä tulee iso yllätys suuntaan tai toiseen, niin se voi käytännössä vielä heiluttaa näitä ohjauskorko-odotuksia, ja usein Fedi nimenomaan niin kuin sen toimittaa, mitä markkina odottaa, että markkinaa ei tykätä yllättää, joten käytännössä se puoli, kumpi on vahvemmilla silloin, kun se korkopäätöspäivä on, niin yleensä Fedi sen toteuttaa markkinaodotusten mukaisesti sen koron noston tai koron laskun tai koron pitämisen samalla tasolla. Eli periaatteessa tämänkin perusteella nyt sitten koronnostosykli on tullut päätökseensä, mutta totta kai jos tämä nyt sitten poikkeaa tämä markkinan kollektiivinen näkemys siitä, mitä Fedi nyt sitten loppujen lopuksi aikookin, niin silloinhan me saadaan varmasti liikettä markkinoilla, mutta jos ja kun tilanne pysyy tällaisena, niin kuin tämä markkina odottaakin, eli koronnostoa ei tule, pysytään samoilla tasoilla, niin todennäköisesti markkinakin jatkaa ehkä jopa ylöspäin siinä tapauksessa, koska nyt tällä hetkellä hinnoitellaan nimenomaan sitä, että tilanne olisi tämä. Mutta sitten eteenpäin. Työllisyysdata. Mehän saatiin viime viikolla siellä taas uusia lukuja Jenkeistä, ja tässä itse asiassa tullut joku kyssärikin tuonne meidän kommenttiosioon. Eli Jukka on nostanut työllisyysluvut yhdeksi tärkeimmäksi indikaattoriksi markkinoiden kehitykseen seurannassa. Siihen liittyviä lukuja, kuten job openings ja initial jobless claims ja mitä niitä kaikkea nyt onkaan, olisi hyvä käydä tarkemmin läpi. Eli esimerkiksi mikä luvuista vaikuttaa eniten markkinoihin ja miten. Itsellä ainakin on jäänyt hieman epäselväksi se, mihin suuntaan luvuilla on vaikutusta. Eli jos ajatellaan, että työttömyys vähenee, eli talous vahvistuu, niin onko se aina bull case? No niin, kiitos hyvästä kysymyksestä. Siinä onkin monta hyvää pointtia ja kysymystä. Ja jos lähdetään liikenteeseen siitä, että onko aina bull case, jos työllisiä tulee lisää talouteen ja työllisyysdata on vahvaa, niin on ja ei. Eli välillä se on hyvä juttu, välillä se on huonompi juttu markkinoiden mielestä. Eli nyt esimerkiksi siinä vaiheessa, kun meillä on ollut inflaatio-ongelmaa ja jos saadaan liian tulipunaisen kuumia lukuja taloudesta, niin ne on nähty niin kuin negatiivisena asiana, koska se taas tarkoittaa sitä, että Fed joutuu kiristämään lisää ja nostamaan ohjauskorkoa, joka vaikuttaa sitten osakemarkkinoihin enemmän kielteisesti ehkä kuin positiivisesti, vaikka se talousdata itsessään on hyvää. Mutta nyt kun ollaan tilanteessa, missä se inflaatio-ongelma on helpottamassa selkeästi ja se inflaatiota ei enää mielletä ongelmaksi, niin se hyvä talousdata on hyvä asia osakemarkkinoiden kannalta, koska se piristää sitä taloudellista aktiviteettia ja kasvattaa yrityksen tuloksia ja näin edespäin. Eli lähtökohtaisesti, jos työllisyyskehitys on hyvää, eli raportoidaan työpaikkojen kasvavaan semmoista normaalia trendikasvuvauhtia tai ehkä hieman kovempaa, niin se on hyvä uutinen talouteen, koska se kertoo siitä, että talous on vahva ja porskuttaa hyvin ja yrityksellä menee mukavasti ja sinne halutaan palkata uusia työntekijöitä. Ja tosiaan, kuten mainitsin, viime perjantaina saatiin se uusi raportti ja talouteen lisättiin toukokuussa 339 000 uutta työpaikkaa. Eli se on erittäin vahva luku ja selkeästi normaalia trendikehitystä vahvempaa, mikä on semmoinen vähän alle 200 000 työpaikkaa kuukaudessa keskiarvona. Eli viime kuukaudet ollaan menty sen normaali trendikehitystä vahvemmassa keskiarvossa selkeästi, ja tämä vuosi on ollut kokonaisuutena erittäin vahva, huolimatta siitä, että paljon ollaan uutisoitu erilaisista irtisanomisista, jopa massairtisanomisista näissä isoissa firmoissa, ja silti toi kokonaisuus jatkaa edelleenkin porskuttamista erittäin vahvana. Viime viikolla saatiin tosiaan myös toi toinen data, eli toi avoimien työpaikkojen määrä, ja sielläkin odotuksesta poiketen käännyttiin yllättäen nousuun ja takaisin yli 10 miljoonaan avoimeen työpaikkaan. Eli silläkin puolella jatketaan poikkeuksellisen vahvana, kun ennen koronaa toi normaali taso tai normaalimmat tasot, missä oltiin silloin maksimissaan, oli tuolla 6-7 miljoonan paikoilla. Nyt ollaan yli 10 miljoonassa avoimessa työpaikassa. Eli edelleenkin työnantajat haluaa palkata paljon enemmän työntekijöitä kuin mitä niitä on oikeastaan saatavilla. Viime jaksossa sanoit, että tässä vasemmanpuoleisessa statistiikassa, että jos tiputaan sinne noin 150 000 uuteen työpaikkaan, niin se alkaa olla aika kehno, ja todennäköisesti markkinakaan ei olisi tyytyväinen. Että nyt kun saatiin näin hyvät luvut, niin todennäköisesti markkinakin kiittää.
Joo, ehdottomasti noin tosi vahvat luvut ja siihen kysymykseen, kun kysyttiin, että mikä näistä luvuista on tärkein näistä työllisyyttä mittaavista luvuista, niin ehdottomasti noin kuukausittainen työpaikkojen lisäys on tärkein. Ja se data, mikä saatiin viime perjantaina, että se eniten ohjaa markkinoita ja ylipäätänsä kertoo ehkä eniten sitä työmarkkinan tilasta kuitenkin. Että se viikkoluku, mikä me saadaan, se Initial Jobless Claims, joka tulee aina torstaisin, se on se viikoittainen työttömyyskorvausten määrä, ja se tosiaankin kertoo ikään kuin vain yhden puolen siitä yhtälöstä, eli ne työttömyyskorvausten määrä, se ei kerro mitään siitä, että kuinka paljon uusia työntekijöitä ollaan palkattu, eli se kertoo vaan niin kuin hyvin yksipuolista kuvaa siitä työmarkkinakehityksestä. Ja kuten tuossa vasemman puolesta kuvasta nähdään, niin tuossa on tosiaankin viimeiseltä 10 vuodelta noi viikoittaiset numerot laitettu tuohon graafille, ja siitä näkee, että se on aika paljon tämmöistä kausivaihtelua kanssa. Ja tämä graafi on tosiaankin nyt pari kuukautta vanha, mutta oli niin hyvä, että tässä näkee hyvin tuon kausivaihtelun vuosittain. Eli tällä hetkellä mennään tuolla viikossa 23, eli tullaan just siihen kausivaihtelun kannalta heikkoon jaksoon, kun tässä kesän kynnyksellä tulee paljon irtisanomisia ja uusia työttömyyskorvaushakemuksia, mikä tarkoittaa sitä, että voi odottaakin sitä, että seuraavien viikkojen ja parin kuukauden aikana nähdään jonkunlaista piikkiä tuolla työttömyyskorvaushakemuksissa viikkotasolla, mutta se on normaalia sesonkivaihtelua, eikä sitä voi vetää sitä johtopäätöstä, että nyt se alkoi se heikkous siellä työmarkkinalla. Ja tässä oikeanpuoleisella graafilla voi nähdä tosiaankin nämä viimeisimpien viikkojen viikkoluvut, mitä ei tuossa vasemmanpuoleisella graafilla vielä näy. Eli hyvin tasaisesti ollaan tuossa 220–240 välissä, eli hyvinkin tervettä edelleenkin toi työllisyyskehitys myös tämän raportin nojalla. Mutta sitten eteenpäin. Seuraavana kyssärinä täällä on, että joskus aiemmin Jukka selitti, ettei kurssi seuraa lyhyellä tähtäimellä fundaa. Nyt puolestaan kaikki tuntuu seuraavan vain fundaa. Nasdaq on merkki vahvuudesta, Suomen pörssi taas on merkki heikkoudesta JNE. Kaikki halutaan selittää auki. Tämäkin on hyvä kysymys, että on hyvä täsmentää. Eli ei missään nimessä ole niin, ettei kurssi lyhyellä tähtäimellä seuraisi fundaa, vaan sen ei välttämättä täydy seurata sitä fundaa. Eli nyt jos esimerkiksi SP500 laskisi seuraavan kuukauden, ehkä sillä aika maltillisesti lasketaan 3%, 4%, 5%, niin se ei tarkoita välttämättä sitä, että nyt markkina tajuskin, että ollaan menossa taantumaan ja kaikki sortuu ympäriltä ja uusi karhumarkkina alkoi tai edellinen jatku. Eli käytännössä nämä niin kuin lyhyen aikavälin liikkeet ei välttämättä johdu pelkästään siitä, että funda olisi muuttunut mihinkään ja se fundamentit siellä taustalla saattaa itse mennä ihan täysin toiseen suuntaan noin lyhyellä aikavälillä. Mutta pidemmällä aikavälillä totta kai markkina ja ne yksittäiset osakkeet seuraa niitä fundamentteja. Ja koska se pitkä aikaväli koostuu useasta tämmöistä lyhyestä aikavälistä, niin silloinhan on aika loogista, että niin kuin on hyvin todennäköistä tai suurimman osan näistä lyhyistä aikaväleistä tämä niin kuin funda ja osakemarkkina menee samaan suuntaan. Et kuten nähdään, niin nousumarkkinat on yleensä aika pitkiä ja silloin funda kehittyy hyvin, osakkeet menee ylöspäin pitkiä aikoja, molemmat menee samaan suuntaan, vaikka siellä on niitä niin kuin hetkiä siellä välissä, että ne meneekin täysin eri suuntaan. Niitä korjausliikkeitä tapahtuu osakemarkkinoilla, jotka saattaa kestää viikkoja tai useita kuukausia, vaikka itse asiassa siellä fundamenttien puolella ei ole tapahtunut mitään muutoksia, mutta ollaan ehkä liikuttu hieman liian nopeasti, liian paljon siellä osakkeiden suunnalla, ja siitä johtuu sitten se korjausliike siellä osakkeissa, joka ei liity siihen fundaan. Ja ehkä toinen hyvä esimerkki tässä on se, että nyt kun äsken todettiin, että Apple on tehnyt kaikkien aikojen uudet huiput, niin voidaan todeta, että todennäköisesti osakemarkkina ei hinnoittele tällä hetkellä sitä, että talous on menossa hyvinkin nopeasti, hyvinkin vahvaa ja syvään taantumaan, kun nämä liidaavat osakkeet tekee kaikkien aikojen huippuja. Eli tämän tyyppistä niin kuin merkityksellisimmistä käänteistä tai liikkeistä osakemarkkinoilla yleensä voi vetää myös jonkunlaisia johtopäätöksiä, että tämmöisiä asioita tuskin tapahtuisi, jos osakemarkkina kokonaisuudessaan hinnoittelisi sitä, että ollaan niin kuin menossa kohti selvästi heikompia aikoja tällä hetkellä. No toivottavasti tämä nyt sitten selvensi kysyjälle, että mistä oikein on kyse. Mutta mennään seuraavaan. Onko teillä heittää näkemystä, että miten opiskelijan kannattaisi treidata? Arvo-osuustilin puolella kaikki myynnit lasketaan tuloksi, oli sitten tappiota tai voittoa, ja tämä vaikuttaa Kelan myöntämiin tukiin. Onko ainoa oikea vaihtoehto treidata osakesäästötilillä suurilla kuluilla tai odottaa treidauksen aloittamista opintojen päättymiseen saakka?
Jo opiskelijan treidaaminen tuolla arvo-osuustilin puolella tosiaankin hieman ongelmallinen, koska niitä voittoja ja tappioita ei netoteta siellä, vaan Kela tarkastelee pelkästään niiden voittojen osuutta. Sen takia se arvo-osuustili ei ole opiskelijalle oikein niin kuin mahdollinen treidaukseen, mutta tosiaan, kuten tässä esitetään, niin osakesäästötili taas mahdollistaa sen treidaamisen sillä puolella kuitenkin. Siellä vaan ei pysty näillä viputuotteilla esimerkiksi treidaamaan, ja siinä on ehkä muitakin huonoja ominaisuuksia, jotka tekee sitä vähän vähemmän houkuttelevan sen treidaamisen sillä puolella. Mutta tosiaankin, jos opintotukia mennään nostaa, niin treidaamaan ei välttämättä silloin pysty, että sitten pitää treidata aika hyvin, että ei tarvitse enää opintotukia nostaa ollenkaan. Ja toinen mahdollisuus on tietysti se, että sitten siirtää kokonaan sen treidaamisen vaikka sitten osakeyhtiön puolelle, jolloin se ei sitten enää tuohon henkilöverotuksen puolelle kuulu, jolloin pystyy siellä omistamansa osakeyhtiön puolella treidausta harjoittamaan, ja silloin ei ymmärtääkseni ainakaan Kela millään tavalla puutu niihin treidaustuottoihin. Et se on sitten toinen vaihtoehto, mutta vaatii jo sitten vähän niin kuin ammattimaisempaa lähestymistä siihen treidaamiseen jo opiskeluvaiheessa. Ja ehkä jos niin kuin ajankäytöllisesti miettii tätä koko hommaa, niin ehkä niin kuin opiskelijan on fiksua opiskella, ja ehkä se kuukausisäästäminen indeksirahastoihin on se helpoin ja vaivattomin tapa, koska myöskään ei tule realisoitua mitään, niin Kela ei myöskään rupea valittaa mistään mitään. Tai sitten totta kai, että jos niin kuin treidaaminen maistuu oikeasti, niin kuin esimerkiksi tälle herralle tässä vieressä, niin opiskelut voi jättää sikseen ja ruveta treidaamaan täyspäiväisesti. Tämä ei ollut mikään suositus. Totta kai mieluummin kannattaa opiskella ensin kaikki loppuun, ja sen jälkeen ehkä sanoisin, että sitten jos se treidaaminen kiinnostaa ja opiskeltu aine ei olekaan ollut just se niin kuin omin juttu, niin ehkä siinä vaiheessa sitten miettii sitä treidausta uudemman kerran. Joo, ei kannata ottaa mallia musta. Tehkää niin kuin mä sanon, älkää niin kuin mä oon tehnyt. Eli tosiaan mulla jäi koulu kesken treidauksen takia, mutta ei välttämättä ole suositeltava polku kaikille kuitenkaan. Eli kannattaa käydä koulu loppuun. Treidaaminen vaatii niin paljon aikaa ja paneutumista, että silloin ei ehkä ehdi paneutumaan niihin opiskeluihin sillä oikealla ja vaaditulla tavalla. Kysyjä tuossa ihmetteli, että minkä takia ei olla näytetty nyt salkkuja. Voi olla, että viime jaksossa ei vissiin näytetty kummankaan salkkua, mutta sitä edellisessä ei varmaan näytetty pelkästään sit mun salkkua. Mutta se johtuu ihan vaan siis siitä, että koska siellä ei ollut tapahtunut oikeastaan yhtään mitään. Et Jukallakin sulla oli vissiin salkku viime kerralla tyhjä ja et ollut mitään sen kummempaa veiviä sinänsä tehnyt ja Graafi oli vetänyt vaakaliitoa tuossa noin, niin alkoi vähän kyllästyttää nämä salkkukatsaukset siinä mielessä, että kun ei ollut moneen kuukauteen ainakaan mun salkussa tapahtunut varsinaisesti yhtään mitään. Mutta koska on nyt tämän kauden päätösjakso, niin totta kai me katsotaan, että mitä niihin salkkuihin kuuluu myös vähän pidemmältä aikaväliltä. Ja sulla Jukka, niin näköjään indeksi ottanut sua vähän kiinni, sulle ei löydy salkusta tällä hetkellä mitään. Onko siellä jotain VV mennyt mönkään vai miksi tämä tilanne on tämän näköinen nyt? Joo, tosiaankin mulla oli ekana pikkasesta suojasorttia, että jos markkina olisi laskenut, niin olisin lähtenyt täyttää salkkuun. No, markkina ei laskenut ja siitä tuli pieni tappio. Sitten viime viikolla, kuten käytiin jaksossa läpi, niin jos noustaan 4200 päälle, niin otan longia. Otin longia 4200 päältä tiistaina saman tien ja keskiviikkona, kun tiputtiin taas selkeästi 4200 alapuolelle, niin otin pois sen longin pienellä tappiolla ja lähdin siitä lomamatkalle sitten loppuviikoksi. En katsellut juurikaan graafeja ja loppuviikossa toki sitten nousti sinne 4300, eli se longi olisi toiminut, mutta stoppasin sen ulos vähän liian nopeasti, tosin ihan täysin suunnitelman mukaisesti, eli siitä pientä tappioa ja tosiaankin se antoi sitten mahdollisuudet tuolle indeksille ottaa mut kiinni tämän vuoden osalta, mutta toivotaan ja oikeastaan luvataan tässä vaiheessa, että syksyllä ollaan taas vähän aktiivisempia treidailun suhteen ja koitetaan voittaa indeksiä siellä selkeästi. Mutta jos vähän aikahorisonttia tuossa pidentää, niin onhan tässä Traders Clubin alusta tuottanut ihan mukavasti toi salkku, eli tuommoinen 280% tuolta 4 vuoden takaa, kun alettiin näitä jaksoja tekemään. Eli ihan ok tuotto verrattuna tuohon SP500-indeksin noin 50% tuottoon. Mutta tämä viimeinen nousuleikki tuolla osakemarkkinoilla ja etenkin tuolla uraanin puolella on auttanut ainakin sun salkkua selkeästi sieltä miinuksen puolelta noin nollille tämän vuoden osalta, eli aika hyvän näköinen pomppu tuolla salkkukuvaessa sulla. Joo, siellä on nyt se odotettu kiimapiikki vihdoin tullut, ja no edelleen ollaan tuossa nolla hujakoissa, että ei se nyt vielä niin kuin indeksiä ottanut vielä niin kuin kiinni, mutta niin kuin joka kerta mä täällä jaksossa sanoin, että tässä on vielä vuotta jäljellä, että kyllä pikkuhiljaa, että jos näitä tämmöisiä piikkejä tulee muutamakin tässä nyt vielä loppuvuoden aikana, niin kyllähän toi on aika nopsaa otettu kiinni, ja tosiaan uraani, se on nyt heräillyt sieltä, uraanispottihinta lähtenyt nousee, joka varmasti avittaa nyt myös sitten näitä uraanilappuja, mitä salkusta löytyy. Pitkällä aikavälillä, jos katsotaan meikäläisen salkkuun, niin siellä nyt ei ihan niin hyvältä näyttänyt kuin sun salkussa. Et mulla tää on tämmöinen vuoristoratatyyppinen, kun sulla se oli semmoista hiljaista nakuttamista ylöspäin vaan. Ja
En tiedä, onko tämä nyt sitten toivon mukaan ainakin semmoinen vähän huono ajanjakso, minkä takia tämä näyttää tältä, mutta edelleen mulla on ollut hauskaa ja toivon mukaan nämä tämmöiset kovat kiimapiikit, mitä tässäkin nyt on nähty, niin 21 ja tuossa 21 loppupuolella tuli toinen tommonen vähän kovempi kiimapiikki, niin ehkä näitä jos tulee muutamakin tuossa noin, niin sitten päästään taas indeksin päälle ja jatketaan jurnuttamista ylöspäin. Ja onneksi on itselläkin semmoinen niin kuin jonkin kokoinen indeksisalkku kumminkin, ei ihan näin iso kuin tämä salkku, mikä olisi ehkä nyt tällä jälkikäteen, niin ollut fiksumpi ratkaisu, mutta ei se ole yhtä hauskaa kuin tämä homma. Ja ennen kuin me lähdetään kesälomille ja päästetään teidät myös sinne kesälaitumille, niin katsotaan vielä viimeisen kerran tämä Master Slide, eli onko tänne tullut nyt mitään muutoksia? Ainakin mä näen sen, että sitä karhuviivaa oli nostettu siellä graafeilla, kun katsottiin, niin samalle tasolle kuin tuota härkäviivaa, että jos tänne 3900 alapuolelle valutaan, niin siinä tapauksessa voidaan taas miettiä näkemystä uudemman kerran ja ehkä mennään jopa shorttipuolelle. Joo, just näin. Eli ei ole tarvinnut muuten muutoksia tehdä tälle slaidille ja tosiaankin makro tuntuu rullaavan sitä positiivista rataa, mitä ollaan odoteltu täällä jaksojen puolella ja osakemarkkina tekee sitä samaa siinä sivussa. Ja mikä tässä seuraavan viikkojen aikana on mielenkiintoista, niin on tietysti se, että mitä sille likviditeetille oikein tapahtuu, se asia, mistä puhuttiin viime jaksossa ja ensi viikolla saadaan tosiaankin paljon makrodataa. Eli saadaan se kuluttajahintaindeksi, tuottajahintaindeksi ja sitten Fedi vielä juttelee jotain mukavia markkinoille ja ihmetellään, että mihin suuntaan ampastaan tällä kertaa. Eli tämän jakson tietojen valossa niin ilmeisesti sä etit ostopaikkoja nyt ainakin seuraavaan kesäjaksoon mennessä, ja aina kun tullaan jotain pientä korjausliikettä tekee indeksitasolla, niin sä näet sen enemmän ostopaikkana, ellei tosiaan nyt sitten rikota oikeasti kunnolla alaspäin ja tulee sitten noin 10% indeksitasolla alas, niin sen jälkeen sitten näkemys on vaihtunut vai kuinka? Ehdottomasti, eli oikeastaan toivonkin, että jonkunlaista korjausliikettä saadaan, että varmaan semmoiset 2-3% korjausliikkeet voi olla hyviä ostopaikkoja tässä selkeässä, vahvassa nousumarkkinassa. Eli odotetaan semmoisia, en varmaan kyllä kesän aikana ihan superaktiivinen ole tuolla salkun puolella, että yritetään tässä vähän lomailla. Tällä viikolla lähtö ensimmäiseen lomareissuun Kreikkaan ja nautitaan auringosta siellä ja pidetään puhelimet piilossa, ainakin pyritään siihen. Tuo on varmasti ihan hyvä neuvo kaikille muillekin tradereille tai traderin mielisille, eli muistakaa pitää myös hauskaa kesällä, hyviä tradeja kaikille ja hyvää kesää ja mitä näitä nyt on. Oikein rentouttavaa ja mukavaa kesää. Morjens! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.